No niin. Taiteellinen otos tässä. No niin, katsotaan katanaa tässä. Koirat juoksu. Hieno tunnelma. Mä otan katanasta kuvaa. Ei se haittaa. Toisesta tommonen pakokaasukierrätyssysteemi. Turbiini. Joo, se sai ratan kiinni. Sai, hyvä. Tapas se, tapa, hyvä. Ota täältä, kiinni. Se on rottakoira. Rottamiehen rottakoira. Siellä on rotta. Siellä on rotta. Mene katsomaan. Mene katsomaan rotta. Siellä on rotta. Täällä on katana. Pikkunen solmu pakoputki. On. Se on hieno. Tässä on 7-puolikas. Hieno katana. Nyt ne on kaikki. Ne on rotat. Rotat saa kyytiä. Jaha. Sieltä lähti uudempi bussi. Mistä? Aa.